No tervepä terve. Me voitaisiin tässä alkuun vähän esitellä itsemme. Minä olen Teikku. Kukas sinä olet? Anni. Me ollaan tämmöinen äiti- ja poikaparivaljakko. Ja meinattiin alkaa tekemään YouTubeen videoita, missä me seikkaillaan yhdessä ja tehdään kaikkia kivaa. Me asutaan siis Kuopiossa. Ja tänään me meinataan Onnin kanssa elää niin kuin turistit täällä meidän rakkaassa kotikaupungissa. Mennään katsomaan, mitä hauskaa on Kuopiossa. Kyllä, Kuopiossa on paljon kaikkia hauskaa tekemistä, niin lähdetään kattoon. Me tultiin ensimmäisenä tänne liikennepuistoon. Mihin Onni me nyt tultiin? Valkeisen lammelle. Kyllä, me tultiin Valkeisen lammelle. Ja vaikea uskoa, että me ollaan kyllä melko lähellä Kuopion keskustaa. Tästä joku kiveenheitto torille. Tässä on tosi hienot laitetut viheralueet. Sitten tuolla päädyssä on uimaranta. Täällä on kiva istuskella piknikillä vaikka lämpimänä kesäpäivänä. Ja mikäs Onni tuolla on, missä me ruukataan käydä? Mikä siellä on? Leikkipuisto. Siellä on lapsille tosi hieno leikkipuisto. Pistetään pikkusen päätä sekaisin täällä leikkipuistossa ennen kuin jatketaan matkaa. Mulla on janoa. Mepä voidaan mennä juomaan vettä. Sen verran huonosti varauduttiin, että ei otettu vesipulloa mukaan kun lähdettiin. Naa. Mihin me Onni sitten seuraavaksi lähdetään? Kuopion torille. Kyllä. Let's go! Tiedätkö Onni, missä me nyt ollaan? Me ollaan kuule Maailman navalla. Mulla on nälkää. Onko? Lähdetään syömään. Tänne torillehan on vastikään valmistunut tuommoinen hieno lava. Siellä varmaan tulee olemaan kaikenlaista tapahtumaa ja siis ylipäätään tämä torihan on tosi eläväinen ja kiva paikka ja täällä on mukava istuskella kaffella ja täällä on torimyyjiä ja ruokakojuja ja lapsillekin kaikkia aktiviteettia. Tultiin Onnin kanssa Heseelle syömään. Yritin kyllä ehdottaa torisapuskaa, mutta Onni halusi tänne. Maistuuko? Hyvä. Aina kun käypi Kuopion torilla, pitää aina ostaa mansikoita. Ja tuolihissillä kohti Puijoa. Kohta ollaan perillä, näkyy jo Puijon torni. Aha. Nyt ollaan Puijolla. Tää on kyllä kaunista ja kallavesimaisema täällä. Eikö ookin Onni? Help you. Jäitkö jumiin? Sitten pakollinen jätskitauko, eikö vaan? Jaa. Tulta nyt. No minua pikkuisen jännittää. Eikö sinua yhtään pelota? Ei.
Vaikka olisi iso trappi. Se ei ole mitään huolta. Me lähdettiin Onninkaan vielä iltaristeilylle. Meillä kävi sille vähän ohrasesti, että meillä loppui tuosta mikrofonista virta, niin voi vähän heikommin kuulua nyt, mutta toivottavasti saatte selvää. Tää on tämmönen parin tunnin saaristokaupunkikierros. Me käydään tämä ainakin kerran tai 2 kertaa kesässä. Kallavesi on tosi kaunis vesistö, niin on kiva katsella maisemia tätä laivasta. Äiti, mulla on ihan hirveän kusihätä. Lähdetäänpä hakkeen vessaa täältä laivasta. Vielä pienet leikkimiset täällä Sataman leikkipuistossa. Lasketko se alas siitä? Tuuko se alas? Siinä on kyllä joku linnunpaska, mutta no ihan sama. Tule vaan. Hei Onni, nyt ihan oikeasti lähdetään. Tulehan. No niin, meillä alkaisi olemaan Onnin kanssa ensimmäinen seikkailupäivä takana. Onko meillä Onni ollut kiva päivä? Jaa. No meillä on kyllä ollut ihan huippuäitipoikapäivä tänään. Paljon hän jäi vielä näkemättä. Olisi ollut tarkoitus, että oltaisiin käyty katujuna-ajelulla, mutta ei keretty. Ja sitten Kuopiossa on paljon muutakin kivaa tekemistä. Esimerkiksi Vehmasmäellä on semmoinen kiva eläinpuisto, mutta voidaan jossain toisessa videossa lähteä sitten käymään vaikka siellä. Onko meillä Onni jotain, mitä me haluttaisiin katsojille sanoa tässä lopuksi? Jos te olette tykänneet tästä videosta, niin klikkaa laikkia. No just näin, että arvostetaan kaikkia likejä ja sitten jos tykkäätte meistä, niin myöskin jos haluatte kanavan tilata, niin olemme todella kiitollisia siitä. Ja sitten vielä semmoinen, että jos haluatte sinne kommenttikenttään heittää meille vinkkejä, että mitä voisi olla tässä Kuopiossa ja ehkä 100 kilometrin sättäällä jotain semmoista kivaa tekemistä, mikä voisi äitille ja pojalle olla semmoista mukavaa yhteistä aktiviteettia, niin voitte sinne meille vinkkejä heittää. Tarkoitus on lähteä kiertelemään luonnonpuistoja ja kaikkia muitakin semmoisia kivoja paikkoja, niin vinkkejä otetaan myös mielellään vastaan. Mutta ei mitään muuta kuin sanotaanko me Onni morot. Heippa! Heippa!